Tervetuloa saavutuspodcastiin, Matias. Kiitos erittäin paljon kutsusta. <tum> Tietysti, se on pyydetty todella paljon, niin pakkohan se oli yrittää päästä tänne sun tiluksille käymään. <tum> Ahas, kiitos vaan, että on pyydetty. <tum> ja ei ole ihmekään, mitä tuossa äsken puhuttiin sun liikevaihdosta sun muusta, että muutamassa vuodessa pystynyt tuplaamaan liikevaihtoa joka vuosi ja tavoitteena on edelleen tällainen Tuplaus. Ja mennään tähän varmasti syvemmälle, mutta niin kuin todella hyvin olet menestynyt muutaman vuoden sisällä vasta yrittäjyyden alusta. Joo, se on kyllä. No, sehän on hieno, hieno <coughs> asia, että tuota, menestyy siinä, mitä tekee. Ja tuota, sehän on kaikkein parasta tässä hommassa, että on saanut niin kuin tehdä harrastuksesta ammatin, joka on varmasti monen unelma, mutta tota sanotaanko, että vaikka tässä on tuplaantunut liikevaihtoa, niin helpolla se ei ole tullut, että tuota, töitä on kyllä tehty vähintäänkin riittävästi, mutta niin, kyllähän tämä välillä työnteoltakin tuntuu, mutta kun tätä aika intohimosta tehdään ja nykyään ennen oli ehkä toi urheilu lähimpänä sydäntä, toki on vieläkin, mutta niin, niin kyllä sinne on tullut nyt yrittäminen yrittäminen on aika vahvasti rinnalle. Uutena harrastuksena. Niin. niin en mä tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta siis on tää, on tää mahtavaa, mutta kyllä tässä on, niin kuin sanoin, niin paljon ollut unettomia öitäkin tässä matkan varrella. Ja nyt tosin tuli kolmas tilikausi päätökseen ja tuntuu jo, että on ollut kymmenen vuotta yrittäjänä, vaikka niin kuin siis kolme vuotta paljon on kerinyt tekemään tästä ja saamaan asioita aikaa. Sukelletaan siitä, siihen kohta vähän, vähän, tarkemmin, mutta onnittelut jo tässä vaiheessa, mitä hyvin <coughs> olet pärjännyt. Kyllä meillä kaikilla niitä unettomia öitä, öitä tulee. Joo. <coughs> <coughs> Tärkeintä, että nauttii, mitä tekee. Mutta mainitsit tuon urheilun. Miten sulla on urheiluura alun perin lähtenyt. Sä oot Pohjanmaalta kotosi ja se on hienoa, että sä pidät sitä lippua yllä vielä korkealla. Jos varmasti moni näin katsonutkin Matiaksen videoita, hyvin viihdyttävä, viihdyttävä, kaveri. Miten sulla tällainen urheilu lähti? Sulla on painitausta, onko sun muuta, muuta No siis lähtökohtaisesti ihan kaikilla pohjalaisilla, ne joko pelaa pesäpalloa tai sitten painii. Ja mä oon tehnyt molempia. Elikkä vuotiaana. alkoi toi painiharrastus. Isä vei painisalille ja siitä tonne melkein täysikäiseksi painiin. Itse, isi, niin. Viimeiset kilpailut kävin juuri ennen kuin täytin 18. Ja olin kyllä aloittanut jo sitten ton punttiharrastuksen, että veri veti kuitenkin. Mä halusin isot lihakset ja tota, nuorena se oli, että mä tiesin niin kuin siis, että kehonrakennus on ihan se ykköslaji, mä rakastuun siihen. Siihen vaan heti sitten, kun se oli mahdollista siirtyä sinne salin puolelle, mutta tota, se kymmenkunta vuotta tuli painittua aktiivisesti. Ja, niin, niin. Kaikkia muitakin urheilulajeja toki tuli mun maalta kotoisin, niin eihän siellä muuta tekemistä ollut kuin urheilla. Niin, tota. mutta tota. on onnellinen tai niin, isä on monesti kiittänyt siitä, että se vei mua painiin. Myös silloin, kun ei oikein huvittanut, että tota, mä koen, että mä oon kyllä saanut hyvät lähtökohdat. Se on, niin kuin, uh, se on Ollu hyvä koulu mulle niin kaikkeen niin tekemiseen. Ja varsinkin nyt vanhemmalla ajalla, kun on tuota kehonrakennusta harjoittanut, niin kyllä sieltä painista on saanut ne hyvät eväät. Minkälaisissa painoluokissa kamppailit silloin painissa? Viimeiset kisat taisi olla 7-6. Okei. Joo. Sulla oli jossain vaiheessa vähän korkeampatkin painot <laughs> <Jää>. tossa, mitä, <laughs> <jo>. <laughs> mitä Joo. Oot tarinoihin laittanut. aika, aika tiukka tiputus sulla oli siinä ensimmäisiin kisoihin kehorakennuksessa. Mikä sun sydämen kehorakennukseen sitten lopulta vei? No niin, niin kun sanoin, se kymmenen vuotta tuli painittua ja kai se on nuo ihan perus niin kuin kaikilla Arnold Schwarzeneggerin <laughs> elokuvat ja rampot ja Stallonen rampot ja tota, niin, niin Aina haaveilin, kun painisalin vieressä oli, että joskus mä vielä menen tonne ja se kiinnosti kovasti. Ja sittenhän mä pääsin jossain vaiheessa, 16-vuotiaana mä rupesin pikkuhiljaa niinku reenaamaan punttia enemmän ja enemmän. Ja, tota, niin, paljon on tehty, tullut kokeiltua kaikenlaista myös sitä niin kuuluisaa sikapulukkaamista. Eli tota, parhaimmillaan mä painoin 130 kiloa. Mutta se vähän ehkä ihmiset niin kun on käsittänyt sen jutun väärin, koska mä en tiedä, niin se ei ole tullut vahingossa se paino. Mm. Eli tota, mun on ollut aina vaikea saada, <laughs> saada massaa, että se kyllä tehtiin. Se oli, diettaaminen on todella helppoa, mutta se, että vedät itse 130 kiloiseksi, niin se on vaikea. <laughs> niin, tota. Mutta joo, nykyään kun siis valmentaa paljon, niin juuri eilen siitä puhunkin, että tota, vaikka silloin nykyaikanahan tieto on todella helposti saatavilla, on paljon väärääkin tietoa liikkeellä niin, niin, mutta ei mulla ei ole tullut semmoista tilannetta valmennettavien kanssa, että mä en pystyisi sitä omasta elämästä, omasta, omista kokemuksistani ammentamaan ja perustelemaan heille, miksi ei kannata tehdä näin tai miksi kannattaa tehdä näin. Että tota, elämäni aikana on kuitenkin, niin kuin sanoin, tehnyt urheilun monenlaisia eri lajeja. Ja sitten varsinkin tässä kehonrakennuspuolella on treenannut niin voimannostajien kuin kehonrakentajien kanssa, erilaisten tyyppien kanssa. Ja kokeillut eri ruokavaliomallejakin myös sitä, että syödään vähän ronskimmin. Mutta tota, niin, niin. niin, mä koen, että ne on rikkaus siinä, että se on yksi vahvuus niin kuin valmentajana, että on tullut tehtyä, että nuoret kun on innokkaita vieläkin, että syömään ja... niin, niin, ehkä se on vähän se trendi poistunut, että ihan hyvä, niin. <laughs> niin. se on ihan hyvä, <laughs> niin, tota... niin, niin, monesti niitä pitää vähän jarrutella, että ei, ei että tota... ja siis ei siinä mitään, jos ne pystyy polttamaan ne kaiken pois sen ylimääräisen, mutta turhaa sitä on niin paljon ottaa, mutta... Kyllä mä veikkaan, että yhden kovim, niin kuin kovimpia kehityksiä mä oon kuitenkin silloin tehnyt, vaikka se olomuoto nyt ei ollut ehkä ihan kauneena <coughs> niin katsottua. Niin, mutta siinä on omat hyötynsä ja omat haittansa. <coughs> Joo, voin itse allekirjoittaa ton, että se painon saaminen on itselläkin todella hankala ollut ja ruokailu, tai se syömisen, se ruo ruoan määrä ei ole koskaan ollut itsellä se vahvuus tai se nautinto. Treeni on kiva, mutta syöminen ei. Joo, kyllä se. Toisilla saattaa olla Joo, itsellä on juuri kans niin se, että tota, mä oikein aina odotan, että Jesku alkaa dietti. Varsinkin se alakudietti on sellainen, että tota, se on mukavaa, kun se on semmoista normaalia ja tulee se äläkä normaalisti. Ja... Kyllähän se sieltä lopusta sitten menee aika heviksi, mutta siihen voidaan palatakin, palatakin vielä tässä podcastissa tuohon mm. viime vuoteen. Se oli aika rajua settiä, mutta tota... <laughs> niin niin. Joo. Sä muutit sitten Tampereelle. Muutitko ihan töitten vai just urheiluuran takia tänne lopulta? 2014 oli yksi parhaimpia vuosia elämässä. Eli tota... Niin, niin. Niin. Mulla siis leikattiin olkapäät. Se on niin pitkä juttu, että mä en lähde siihen. <coughs> mutta ns-turhat leikkaukset. Oh tulipahan nyt leikattua kuitenkin. Mutta tota, se sairasloma-aika, mitä mä olin sairaslomalla, niin se tota, oli aikaa miettiä asioita. Ja tota, silloin tuli ensimmäiset ajatukset tästä Seimkoalista. Ja ehkä se herätti vähän, että <coughs> niin, mulla oli ollut, mä pidin niitä, ne oli ehkä vielä haaveita, koska haave ja unelman ero on se, että tota, unelmaton asioita, minkä eteen tehdään töitä. Ja tota, haaveet on sitten semmoisia, joita ihmiset haaveiloivat. Niin. niin mäkin olin haaveillut paljon asioista, että tuun kilpailemaan ja jne. niitä haaveita. Mutta tota, silloin 2014 vuonna sairaalomalla, niin mä tein selkeät suunnitelmat, että mitä ja miten mä lähden toteuttamaan asioita, kun mä pääsen siltä sairaslomalta pois. Ja niin, kyllä sitä oltiin oltu niin kehonrakentajaa, ja vaikka se ulkomuoto oli aika silloin, mitä oli, mutta niin, yksi siellä oli tota, tavoite, minkä mä kirjoitin paperille, että mä hommaan valmentajan ja mä tuun kisaamaan 2016 vuonna kehonrakennuksessa. Ja silloin, kun se on paperille kon, niin kirjoitettu, niin ei siitä pysty enää perääntyä. Sehän on nykyään niin kuin valmennettaville. Meidän valmennukset alkaa sillä, että mä pakotan valmennettavat kirjoittamaan erinäisiä tavoitteita. Koska se on se, että meillä on ajatuksia päässä, niin se, että ne laitetaan paperille, niin silloin niitä kohti on paljon helpompi mennä. Mutta joo, silloin 2014 vuonna ja siis ke kehonrakennus on aika pienen roolis Pohjanmaalla. Ja kuitenkin äh, halu oli kilpailla siinä lajissa, niin Tamperehan on kehonrakennuksen mekkana varmaan pidetään Suomessa. Tai ainakin täällä kehonrakennus voi hyvin. Ja, niin, niin se oli pohjalaisenkin korviin kantautunut. Niin. Mä muutin itse sen kehonrakennuksen takia tänne. Ja toinen haave, jonka unelma, niin oli ruveta tuottamaan YouTube-videota siitä mun matkasta sinne ensimmäisiin kehonrakennuskisoihin. Ja, niin, niin. Täällä silloinen reenikaveri Atte, niin hänen, hänellä oli kans ensimmäiset kehonrakennuskisat tulossa. Samoihin kisoihin oltiin tähtäämässä. Ää, oltiin samanikäisiä, samat lähtökohdat, niin tota, siitä syntyi ajatus sitten niin kun joka on nykypäivänä mun firman nimikin, eli Same Koala. Meillä oli sama tavoite. Ja tota, sitä ruvettiin valmistautumista sinne kisoihin sitten kuvaamaan, ja siitä asiat on sitten muovautunut vuosien varrella. Ja nykyään, mikä Same Koala on, niin... Niin, <tosito> me voidaan palata siihen pian, <tosito> pian mutta tota, niin kuin mä sanoin, että kolme vuotta on mennyt siitä, kun mä oon yrityksen pistänyt, mutta tuntuu, että siitä on paljon pitempi aika. On sattunut ja tapahtunut tässä ajassa. Mm. Mä nyt vähän hypitään tässä, mutta miten sulla yrittäjyys sitten, onko teillä suvussa yrittäjiä tai oliko se sulle selkeä sellainen polku, että tätä mä haluan tehdä? <tuh> oliko se siellä unelmien... <tuh> luettelossa ylhäällä. Mä tos Snapchattiin sanon, tota, ottakaa muuten seurantaa mun Snapchatti Matias.niemi. Jos haluatte, niin ottakaa varovasti se, siellä tulee kaikenlaista materiaalia. Mutta tota, sinne, sinne sanon yksi päivä, että, no niin, että musta ei pitänyt ikinä tulla yrittäjää eikä olla parisuhteessa ja molemmat meni päin persettä. <laughs> <laughs> mutta siis joo, isä on yrittäjä ja aina on lu hänen työmoraaliaan ja aina on miettinytkin, että ei musta ei kyllä ole tohon, mutta niin niin. Tämä, lähtötilanne on tämmöinen, kun tämä intohimosta on rakentunut tämä yritys, niin niin, niin, niin. niin. kyllähän tämä työnteolta tuntuu, vaikka kaikki päivät ei sellaisia olekaan, että kuitenkin on ns. oman itsensä herra, mutta kyllä tässä niinku töitä on vähintäänkin riittävästi. Mutta en oo, mä en ole ikinä ajatellut, että musta yrittäjää tulee. Se oli vähän sattuman kauppa sitten loppujen lopuksi. Niin, se oli niin kuin kun me tultiin, tultiin, ennen oli se kehonrakennus, oli niin johonka joka oli pääprioriteettina ja ehkä vähän tyhmäkin, että mm. yleensä niin valmennuksessakin yritän ihmisille puhua, että kun elämässä on paljon muutakin, sehän nykyään niin itsekin laittaa enemmän sitä elämää tasapainoon, niin urheilun töiden kuin sitten ihan henkilökohtaisen elämän suhteen, niin niin. Mutta ennen se oli vaan, kaikki mentiin kehonrakennuksen ehdolla. Ja tänne Tampereelle sitten, kun muutettiin sen kehonrakennuksen takia, että tulevaisuudessa Ja, niin, niin. kouluun menin. Se oli, se oli ollut myös yksi, että yksi unelma, että joskus haluan käydä sen. Ja, niin, niin, Kävin sen ja kouluhan meni todella hienosti ja siinä aloittelin koulun aikoihin justiin tämän YouTube-projektin ja kuvasin videota. Ja, niin, niin. Koulu päättyi, niin siinähän oli sitten vaan niin kun lähdettävää tekemään töitä. Töitä, eli tota, silloin laitoin sitten yrityksen pystyy ja tästä Tampereen Wolfilta sainkin tota hierontatilat. Ja mun mielestä todella onnekkaasti, koska kyllähän Tampereen Wolf on yksi Suomen suosituimpia saleja ja sinne pääsin, sain hierontakopiin niin, niin. Siinä kaksi-kolme kuukautta kerkesi hieroa, ja samalla olin alkanut jo valmentamaan. Toki olin valmennuksia on koko 15 vuotta tässä lajissa ollut, niin aina tehnyt, mutta mm. niitä rupesin sitten tekemään ja ohjauksia. Ja valmennettavia tuli sitten niin paljon, paljon, että jossain vaiheessa vaan se niin, pari-kolme kuukautta mä kerkesin hieroa, hieroa. ja se oli vaan lopetettava sitten, että aika ei millään, millään riittänyt siihen hierontapuoleen. Kyllä, kyllä. Oletko sanonut, että sä et kolme vuotta sitten perustit toiminen vai mitä tässä? Joo, nyt tuli niinku juuri, juuri niinku tilikausi, kolmas tilikausi päättyy. Niin, tota... Joo, ja niin. siis... Uh... Oliko se mä... alusta asti ihan same goal vai teit sä... Same goal, joo. joo. Same goal ja heti laitoin osakeyhtiön. niin tuota... just. Niin, niin. Ja kaksi ja puoli tuhatta euroa osakepääomaa, niin mä lainasin tuolta avovoimon avovaimon isältä. Ja, niin, niin. niin, siinä mä laskeskelin, että kun mä lähden nyt yrittäjäksi, että mä teen näin paljon hierontoja ja näin paljon haluan valmennettavia ja näin paljon. Ja mietittiin, että laitaanko toiminimi vai osakeyhtiö. Sitten mä laitoin sen osakeyhtiö ja moni siinä sanoo, että se et sä paljon tienaamaan, mutta Mä sain siihen mun paperille, mä muistan vieläkin, että 80 000 euroa ja se kuulosti niin kuin liikevaihdollisesti. Mm. Kun mä olin laskenut, että suurin piirtein mä tapan itteni töillä, että mä teen ovihommia myös siis vielä osa, vii nämä viikonloput mä teen ovihommia ja hierontoja ja valmennuksia ja ohjauksia ja kaikkia. Ja... Niin, niin. Mä sain hienon lukeman 80 tonnia. Ja... Niin, niin. Tota, niin. Mä tein 107 000 euroa sinä ekana vuonna. Mun mielestä ihan hieno kuitenkin. Siis rahaa ei ollut yhtään, okay. niin kuin kun mä sen osakepääomankin lainasin tuolta Lilan, Lilan siis mun avovaimoni, Lilan isältä. Niin, niin. Mutta joo, jostain ne asiakkaat vaan tuli, kun ne oli pakko tulla. Tuo on todella hieno tulos niin ensimmäisenä vuonna. On, ja 80 tonni, niin sekin se kuulostaa todellakin isolta, isolta summalta se on Minkä menin kirjoittamaan siihen ylös? Ilmeisesti sä oot tehnyt oikeasti niin kunnolliset laskelmat ennen kuin edes lähit, lähit, toteuttamaan sitä. No ei siis, no joo, tein mä jonkunlaisia laskelmia, mutta sanotaanko, että tämä matikas on hyvä. Että tota, mutta semmoiset omanlaiset laskelmat ja semmoisen luvun mä sain siihen, mutta siis kyllä mä bisnestä koen osaamani tehdä, mm. vaikka tota, Lilalle saa jäädä ja meidän kirjanpitäjälle täysin toi kirjanpito, kirjanpitopuoli, mutta tota. esim. Niin, tässä oli keskustelu työntekijöiden suhteen juuri, että Helmikuu näytti niin kuin vaatemuinnilta, että me ei päästä tavoitteeseen. Mulla on tietyt tavoitteet. Mulla on viikkotavoitteet, kuukausitavoitteet, vuositavoitteet. Mm. Ja, tota, niin, niin. Siinä sitten keskusteltiin ja työntekijät oli sitä mieltä, että helmikuun nyt on vaan huono kuukausi. Vai, se oli ehkä vähän väärin sanottu meidän työntekijältä, että mä tota, räjähdin siitä. Mä sanoin, että ei se ole, kun me ei tehdä siitä, niin kun, me tehdään siitä hyvä. Mm. Koska tota, me oltiin tietty määrä niin jäljessä siitä meidän tavoitteesta. Mä sanoin, että näin, nämä kun me... Me revitään ne asiakkaat ja se raha jostakin, ja tota, me päästiin tänä kuukaudessa siinä tavoitteeseen. Eli tota, se, että siihen ei saa niin kuin asennoutua tuolla lailla, että no se nyt on vaatealalla tai kaupan alalla nyt, niin, niin se on huonoa. Monestihan siis puhutaan tammikuustakin, että se on huono, kun ihmiset Kyllä. käyttää jouluna rahansa, mutta me tammikuu, tammikuu ja helmikuu, joka on huonoja kuukausia, niin me ollaan päästy siihen meidän tavoite myyntiin tuolla vaatepuolellakin, joka on todella niin kuin hyvä. Ja siihen pitää päästäkin, jotta se mun vuositavoite tulee siellä täyteen. Että tota. mm. niin, niin. Mutta joo, toi oli hyvä opettava kuukausi toi viime kuu justiin. että tota. Päästiin, kun päästiinkin siihen ja työntekijäkin nyt tajus sen, että tota, se on asenteestakin kiinni. Että kyllä, ne, kyllä sen pystyy tehdä, jos vaan haluaa. Joo, ei kannata tyydyttäytyä siihen, mitä esimerkiksi vaikka kuntasali maailmassa, että kesäaika on hiljainen, että ne. ei sille maha minkään, kyllä sille mahtaa, jos, jos vaan asenne on oikea, tekemisen meininki oikea suuntaan suuntainen. suuntaan. Niin. On ja siis kun munhan business siis rakentuu tästä vaatepuolesta ja valamennuspuolesta. kyllä moni silloin kun mä aloittelin tota valmennuspuolta, Sehän oli itselläkin vähän ajatuksena, kun se hieronta oli mulla semmoinen pakoreitti, että näitä hommia mulla nyt piisaa. Ja niitähän siis mulla oli tosi hyvin listat heti ns. täynnä, kun mä aloitin ne. Mä olin kuitenkin opiskeluajan jo rakentanut sitä asiakaskuntaa. Niin, niin. se valmennuspuolihan mua kiinnosti siinä, mutta kyllä mä tiesin itsekin että tämä on todella kilpailtu ala. Hmm. Mutta niitä rupit, rupesi tulemaan, tota, niitä valmennettavia tosi hyvin. Ja... Niin, niin. Mulla oli parhaimmillaan 198 henkilökohtaista valamennettävää. Se on, se on <laughs> tota. Mutta siis kuulostaa hurjalta määrältä, mutta hoidin kaikki mm. niin kun niin asiakas kuuluukin hoitaa. Eli tota, Eihän firma kasvaisi, jos asioita tehtäisiin huonosti. Mä ajattelen aina, kun tehdään asiat niin hyvin, varsinkin kun. Tota, Ihmisten kanssa ollaan tekemisissä, niin ei ihmisiä kuseteta kahta kertaa. kyllä niin, että se firma vaan, se kasvu loppuu, jos asioita tehdään sinne päin. Kyllä niitä pitää tehdä täydellä sydämellä. Mutta joo, me ollaan vähän hypitty tässä. Mutta joo, palataan hetkeksi ajas vielä taaksepäin, kun mä hypin ja pompinko. Tässä olisi paljon olisi kerrottavaa. Se on hyvä, että puhe ei, lopu. Niin, 2016 tosin oli ne ensimmäiset kehonrakennuskisat ja äh, kaksi vuottahan siihen tehtiin töitä. 130 oli tosin se paino ja kisapaino oli sitten tälle 90, niin koko aika ei dietillä ollut, mutta semmoinen 50 viikkoa siinä tuli diettaamista. Ja... Niin, niin. Miten siinä nyt tuloa 40 kiloa melkein tiputettu? Joo, kyllä. Vuoden verran dietti. niin, mutta tota, siinä syklitettiin, syklitettiin, sitä, välisoltiin vähän ylläpidettiin pikkuhiljaa otettiin se pois. <coughs> niin, niin. Pronssia tuli sieltä ja, uh, silloin jo visiot oli kasvanut, YouTube-videota oli tullut tehtyä ja <coughs> niin niin. Uh, tehtiin silloin loko. Siinä vaiheessa mä enää se oli niin mun homma jo, eli se reilikaveri oli jäänyt siitä ennäs pois. pois ja tota, mä mm, avasin verkkokaupan, verkkokaupan, koska mä halusin alusta asti heti, mulla oli tietty visio ja kovat tavoitteet, Elikkä, että heti sille projektille lokoja, jossain vaiheessa ehkä T-paitoja. Niin, niin, siinä yksi sanookin, että miksi joku ostaa teidän T-paitoja. No, se verkkokauppa kun aukesi ja tuli päivässä yli kymppitonnin myynti, niin <tosimus> teki mieli sanoa sille ihmiselle, että miksiköhän joku ostaa, että kyllä niitä joku osti. Mutta joo, yli 200 tilausta tuli silloin ekana päivänä, kun se verkkokauppa aukesi. Vaate, niin kun... siitä se vaatepuoli sitten, että tässä on oikeasti potentiaalia. Nimihän on siis tosi hyvä ja toimii kansainvälisestikin, eli Same koala. Niin, niin siitä se homma lähti jalostumaan, eli se lähti ihan fanituotteesta ensin, ja aluksi tehtiin ihan, äh, Soinnis oli semmoinen painotalo kuin J.S. Pinta, ja hänen kanssa tehtiin yhteistyötä, ja siis ihan valmistuotteisiin painettiin, painettiin sitä lokoa, ja pyöritettiin verkkokauppaa, ja Jossain vaiheessa vaan oikeasti rupesi näyttämään, että tässä on oikeasti potentiaalia, että tästä pystyy tähän oikein vaatebrändiin. Ja nyt tänä päivänä ollaan viety sitä koko ajan pois niin kuin siihen suuntaan, että viedään pois se siitä fanituotteesta. Ja ei se siellä niin kuin, ollaan jo päästykin, päästykin siihen suuntaan. Toki sieltä, siellä on var, niin vieläkin sitä paljon sitä vanhaa asiakaskuntaa, joka tietää Seikoalin sieltä alkuajolta. Alkua mutta tota, se on haaste, niin kuin, kun nyt yritetään tehdä uskottavaa brändiä. Niin esimerkiksi markkinointi rakennetaan sillä tavalla, että jos mä näen ihmisen kadulla ja meen kättelemään häntä, kun yleensähän ne, jos mä näen jonkun mun tuotteen tuolla, niin yleensä se on joku, joka tuntee mun, niin kuin mut henkilönä. Niin mä haluan, että ja me viedään koko ajan sitä siihen suuntaan, että kun mä näen sen ihmisen kadulla ja meen kättelemään, niin se sanoo, että kuka sä oot. <coughs> niin, niin, se on se, mihin me yritetään nyt ulkopuolelle ja koko ajan markkinointi ja markkinointi kaikki rakennetaan sen, että mm. Matias Niemi niin kuin henkilöbrändi ei sitä ei yhdistetä Seimkoaliin. Niin, niin. Ja nyt varsinkin, niin, se Seimkoali nyt on kasvanut sillä lailla hienosti ja siis äh, tuossa vaatteet, mitä näette takana, ne ei ole mitään painokamaa enää, eli ne tehdään ihan alusta asti meille, meille kaikki, kaikki leikkaukset suunnitellaan, materiaalit suunnitellaan. Mulla avovaimo Lila on avovaimo Lilaan tässä aloitti viime kesänä. Kesänä mulla hän on ollut yli 10 vuotta vaatealalla, joten on suurena apuna tässä. Ja tota, sitten mä on, nyt on niin kuin Palakattiin hetki aikaa sitten vielä toinen teki, niin työntekijä, joka tekee etänä. Etänä sitten hänellä on omat, omat työtehtävänsä tuossa vaatepuolella. Mm. Ja sitten valamennuspuolella mulla on yrittäjiä, niin kuin, jotka, yrittäjiä, jotka sitten laskuttaa mulle omasta työstänsä. Eli esimerkiksi noissa valamennusjaksoissa mulla on viisi, meitä on viisi valamentajaa siellä. Kyllä. Siellä, mutta, tuota, niin, niin. mutta joo, se on oma vaatebrändi ja Hienosti se on siitä kasvanut, kasvanut nyt. Tuota. Alunperin Same Goal oli siis kisatavoitteen suhteen niin kuin tullut nimi, mutta mitä se sulle tällä hetkellä Same Goal merkitsee? Onko siinä joku selkeämpi sellainen visio nykyään? Onko se muuttunut siitä alkuajoista? On, sehän on muuttunut. Kysyt kyllä vaikeita kysymyksiä näin aamusta. Tämä pitäisi kyllä, toi heti kun sä lähdet kysymään, niin toi on semmoinen kysymys, minkä pitäisi tulla vastaus näin, mutta tuota, on. CMK on muuttunut matkan varrella aika paljon. Niin kuin sanoin, se fanituotteesta justiin nykyään tehdään siitä NS-uskottava ja jopa kansainvälinen brändi yritetään tehdä. Ja mitä CMK sitten merkittyy, niin Joo, sitä profilointia justiin. Mentiin sinne ulkomaille, niin sieltä tuli käsky, että tämä nyt ei ole ihan selkeä, että mikä tämä, Jaa. Mikä tämä same call on. Eli tarkoittaa sitä, että kun ihminen näkee, kuluttaja näkee sen brändin, niin mille asiakaskunnalle se on suunnattu, minkälaiselle ihmiselle se on suunnattu, niin se profilointi meidän tulee nyt tehdä selkeämmäksi. Mm. Ehkä vähän huono esimerkki, mutta kaspi. Kaikkihan tietää, mikä kaspi oli. Se oli hardcore isolle jätkille. Siellä oli Farre ja Sonic Jackson, nämä keulakuvana. Kaikilla tulee siitä heti semmoinen, että se on tuommoiselle asiakaskunnalle. Mm. Mm. Niin, niin, äh, Sen puolesta pitää tehdä se profilointi nyt, koska nyt se on ollut vähän semmoista. <hah> niin, on, siellä on kehonrakentajaa ja siellä on normaali ihmistä mainoskuvissa mainosvideot on vähän kaikki. Että siellä on niin kun, se pitää tehdä selkeämmäksi. Mm -hmm. Mutta tota, miten mä näen, mikä on Seimkoalin Callin äh, esim. Mies -malli, minkälainen min- me tullaan tekemään, niin se on itse varma tavoitteensa tietävä se ei ole suomalainen mies, koska Suomesta ei se saa sen näköistä mallia, mallia kun mä haluan, mutta tota, niin, niin. Ehkä voidaan vähän puhua, että se on vähän niin kuin Tsiikki brändinä, mutta ei henkilön. Tsiikin brändi on, se on, siihen voidaan vielä palata jossain vaiheessa, mutta tota, mä oon siitä ottanut aika paljon vaikutteita tässä. Mm, oman tien kulkija. Niin, se on, jos jätkä saa räpistä tehtyä, räpillä tehtyä miljoona Suomessa, niin tota, se, on, se, on, tota, se, on, aika temppu. Niin, mutta same on toi vaatebrändi, niin anyway, se tulee olemaan urheilu- ja vapaa-aikaan keskittyvä. Eli vaikka kaikki on lähtenyt näistä kehonrakennuspiireistä, niin mä haluan, että se ei jämähdä sinne, sinne toi brändi. Mä vien sen ulkopuolelle. Sanotaanko noin, että 20, 20 prosenttia urheiluun ja sitten loput 80 prosenttia lifestyle-puolelle. Mm. Kaikki nämä nyt farkkuat on tulos, kollegepaitaa, niin, niin siihen suuntaan viedään nyt tätä hommaa. Mm. Tätä kysyy aina kaikki, jos mietitään jotain liiketoimintasuunnitelmaa. Mitkä on sun pahimmat kilpailijat tällä hetkellä, jos mietitään vaikka ihan Suomen markkinoita? <coughs> Tuo on no oikeesti, mä en oo missään vaiheessa niin valamennus, valamennus kuin tota vaatepuolella, niin mä en, mä en oo oikein ikinä edes pitänyt ketään kilpaa koska mm. mä teen niin, niin omaa juttua. Niin... Ja tota, niin. Esim valamennuspuolella, niin. Valamennuspuolella, niin. Ne, jotka haluaa Matias Niemelle valmennukseen, ne tulee ja voi olla, että ne kokeiloo ja ne ei tykkääkään ja ne lähtee jollekin toiselle ja joku pysyy vuodesta toiseen ja se on fine. Eli tota, mä teen niin mun oman näköistäni juttua ja mm -hmm. se onkin se oma tekeminen juuri se, mikä, tota, mikä mulle sen leivän tuo pöytään ja minkä takia tämä homma kasvaa, koska mutta, tota, ei ole semmoista varsinaista, mä en pidä niin kuin, tässä vaiheessa ainakaan ketään niin kuin mm, mm. kilpailijana, vaikka kilpailtu ala onkin, mutta siis mä oon vaan keskittynyt tekemään sitä omaa hommaa niin ja tota, se on mennyt kyllä hienosti koko ajan eteenpäin. Ja todella kilpailtu toi vaatebisnes yleensäkin on, jos ihan tahansa kelle vaan puhuisi tuolla kadulla, että hei pisteen, kun vaatemerkin pystyyn, varmaan niin tulisi aika pitkälti, ei nyt ehkä sataprosenttisesti negatiivista, mutta silleen, että hei, mietihän nyt toisen kerran, että mitä järkeä. Mulle tulee paljon nuorilta, että haluaa vaatebrändiä, tämmöinen logo ja, niin, niin, mutta kun se brändäyshän on se tärkeä, Se, minkä takia se tuote myy, niin se brändäys. Eli nyt kun mentiin juuri tuonne ulkomaille ja kukaan ei tiedä, mikä Seimkoalo on, niin nyt meidän pitää ruveta tekemään siellä sitä brändäystä, mm. että minkä takia ne ostaa sitä meidän tuotteita. Voi olla toki, että joku ostaa ihan randomilla, että hieno tuote ja sitten se huomaa, että onpas laadukas ja lähtee käyttämään. Se sana lähtee toki leve leviämään, mutta tota, joka tapauksessa niin, niin Suomessa kuin tota, ulkomailla niin se brändääminen on Todella tärkeä rooli. Eli tuossa on noita innostuneita nuoria, kun ne on kattonut tätä varmaan munkin kasvutarinaa ja haluaa alalle. Mutta mä en oo niinku tää kolme vuotta, mitä tätä on tehty, niin silloin kun se ekalla lokolla oleva paita tuli myyntiin ja sehän myynti oli ihan järkyttävä, niin en mä, mä laitoin ne rahat sijoitin siihen, että mostin niillä lisää tuotteita ja niillä kasvatin ja kasvatin ja kasvatin. Eli monesti mä oon sanonut jollekin nuorelle pojalle, että tota, menkää sen lokon kanssa johonkin painotaloon ja otatta 10 T-paitaa, myykää ne kymmenen T-paitaa, ostakaa 20 T-paitaa. Ja sillä lailla kasvattakaa sitä. Tota, sittenhän meillä oli se luonnollinen seuraava siirtymä oli tähän, että tehdään ihan oma brändi. Ja voin kertoa, että voi pojat, tässä on maksettu kans niitä oppirahoja, kun on tilattu, ettitty tehtaita ja niin niin. Siinä on kaikenlaista kyllä, kyllä sattunut ja on, välissä on tullut lippistilauskin, tuli montako sataa lippistä tuli ja kaikki sai lyödä roskiin, että tota, kyllä, kyllä, tässä kaikenlaista on. Nyt toki meillä on suomalainen maahantuoja tuolla ulkomailla, niin se vähän helpottaa, mutta niin niin. Ja tekemällä loppi. Mm. Mutta se, että niin kun... Vaate, vaate, tai missä vaan bisneksessä se brändi on ja kokeilemalla selviää, että tota ei kannata heti hypätä sinne syvään päähän. Että, niin, niin, Se on tärkeä, tärkeää. Nyt sullakin on harkittuja riskejä tullut otettua. Sä oot kuitenkin laskelmat tehnyt ja, ja silleen miettinyt kannattavuuden kautta sitä. Joo, totta kai ja tarkkaalle lukuja. Ja, niin, niin. Varasto on nyt 50 kertaa suurempi mitä viime vuonna. Mm. <laughs> että, tota, niin, niin, se on niin tuosta pikkuhiljaa kasvanut. Niin, että tota, kyllä. Mutta kokeilemalla se selviää, että tota, se on niin kuin pikkuhiljaa tässä mullakin tämä homma kasvanut. Mm. Me ollaan tällä hetkellä täällä kivijalka myymälässä Hämeen niin lähteekö teiltä täältä kaikki tuotteet vai onko teillä joku? Joo. Verkkokauppahan on siis se suurin, Eli me, niin kun, mistä se tavara liikkuu, että meillä ei ole mitään aukioloaikoja tässä, koska tämä on periaatteessa meidän toimisto. Mm -hmm. Toimisto, eli se tärkein tehtävä, mikä täällä on, niin tämä on meidän toimisto. Ja sitten tässä on tämä pikku, pikku myymälä, mutta siis ihmiset saa tulla koputtelemaan tänne, jos ne haluaa. ja Juurihan tuossa kävi joku, <laughs> kävi, mutta me näytettiin, että nyt ei pysty. <laughs> tai se katosi tuosta. Jo. Anteeksi, jos kuulet tämän, niin toivottavasti tulit takaisin vielä myöhemmin. Mutta, tota, <laughs> niin, niin. mutta siis verkkomyynti on se, mihinkä, mihinkä panostetaan. Että tota, mulla tulee tuossa tulevaisuudessa vähän isommat tilat, niin sinne ei tule ollenkaan sitten niin myynti, Että hmm. Siihen verkko, verkkokauppamyyntiin panostetaan. Miten sä lähit alunperin sitten, Puhutaan ihan tästä vaate, vaatepuolesta puhtaasti, niin miettimään sitä, että mistä haluat näitä vaatteita, mistä sä lähdit ottamaan esimerkiksi mallia ö, tekstiileihin tai leikkauksiin tai näin poispäin. Nyt sanoit, että nämä kaikki suunnitellaan teille ja leikataan teille ja te teette kaikki nämä suunnitelmat sun muut. Mistä sä saat inspiraatiota tämmöiseen? Onko sulla aina ollut kiinnostusta just tällaiseen muotiin tai tyyliteltyihin vaatteihin tai mistä tämmönen. No sekin vähän on kummallista, kun mä oon Pohjanmaalta ja ne <h air> nyt ei sinänsä kansana kovin muodikkaita on. <h00> <h> <su67> että tota, tänne kun Tampereelle tulin, niin en mä nyt tajunnut, että mä muotialallekaan joudun. Mutta siis Lilallahan tuolla avovoimolla sillä on hanskas toi puoli, mutta niin, niin. kyllä itse, itellä kuitenkin on silmää siihen, mikä myy, ja minkälaisen malliston mä haluan rakentaa ja tuoda Suomeen. Että tota, niin, niin. Mutta mikähän se sun kysymys oli? Et mistä inspiraatiota esimerkiksi leikkauksiin ja omanlaisiin vaatteisiin, tuleeko sitten Lilalta vai katseletko no, jotain muotilehtiä itse vai? No triko, esimerkiksi naisten triko, sitä rakennettiin, niin kuin sanoin, neljännellä kertaa saatiin se oikein. Ensin lähetet, tehtaalta tuli eka malli, ja sehän nyt purettiin sit, sitten ihan täysin, ja aina tytöt kävi tässä erilaiset vartalot, monet mm. tytöt kävi tota sovittamassa sitä, ja osa sanoi, että tämä on huono tästä, ja tästä puristaa, ja tämä saisi mennä vähän peppuun paremmin, ja mm. niin niin kaikilla oli omat mieltymyksensä ja sillä lailla sitä lähdettiin muokkaamaan sitä tuotetta. Sitten voi olla, että esim. verkkapuku meillä on ollut kauan työn alla, mutta ei olla löydetty tarpeeksi Laadukasta, tai tehdasta, mikä, mistä saadaan, kaikki mallit, mitä on tullut, niin ne ei ole ollut laadultaan semmoisia kuin ollaan haluttu. Että... tämä, tämä tota oversize mikä mulla on päällä, mm. niin tämä on rakennettu Tigerin oversize kollegesta. Mutta kuitenkin se on tehty meille, niin kun siihen tehtiin muutoksia. Aika paljonkin. Tänne tehtiin helemaan, laitettiin lisää, ja, mutta siitä se lähdettiin kasaamaan kasaamaan. Että tota, mä lähetin sinne tuotteen sinne tehtaalle ja sieltä tuli eka malli ja ei taisi tulla kolmannella, kolmannella kerralla oikein. Että tota. riippuen vähän tuotteesta. tuotteesta. Niin, niin. Sitä sovitellaan tässä aina paljon. Meillä on tuolla kauhean rekillinen täynnä tuotteita, jotka on työn alla tai sitten vaan kesken sen takia, kun ei oikein tiedetä, että millä, mitä, sen kanssa tehtäisiin. mutta niin, niin Ja sitten toki nyt näitäkin tuotteita, mitä on, niin koko ajan kehitellään, ja aina kun tuote tulee, niin mä testaan sitä lähtökohtaisesti pari-kolme kuukautta, että mä näen sen niin kuin mm. käytös, mitenkä se elää. Ja että se on varmasti, koska me ollaan pieni, pieni brändi, niin se laatu, laatu on se, mikä on meillä ihan ykköroolissa, eli sen tuotteen tulee olla laadukas. Ehdottomasti. Vieläkö mm. on minkälaisia projekteja näiden lisäksi tuolla kehityspöydällä, että onko jotain, mitä ehdottomasti haluat vaikka tämän vuoden puolella vielä mallistoon saada, mitä olet kauan työstänyt tai vastaavaa? <coughs> Joo, siis tuotteethan meillä tulee Kiinasta, jos siellä joku nyt kohahti, että no miksei kotimaista, niin hei, mä oon kuitenkin kotimainen yritys, mutta se on vaan ihan fakta, että jos Suomessa tätä bisnestä tekisi niin kuin Suomessa joku tekisi alusta alkaen nämä tuotteet semmoiseksi kuin me haluttaisiin, niin hintalappukin olisi varmaan kolminkertainen. Ja tota, kuitenkin mä saan leipäni tästä hommasta, niin siellä tehdään. Ja... Niin, niin. Kiinastahan tulee laatua, siis mm. oikeasti. Ja sanotaanko, että nekin monet, jotka täällä sanoo Suomessa, että on kotimaista, niin jotakin... Niin, Peikkaan, että jotakin niillä on kuitenkin siinä tuotteessa, joka on Kiinasta tullut. Mutta meillä, tota, meillä on siellä semmoinen tehdas, johon on 10-15 ihmistä. facetime keskusteluus ollaan viikoittain heidän kanssa siellä. Ja niin, niin. Yritettiin yhdessä vaiheessa siirtää isompaan tehtaaseen tuotantoa ja laitettiin pari, pari tuotetta, jotka he yritti kopioida ja tehdä, niin kuin oltaisiin saatu puolet halvemmalta sieltä. Mutta tota, se laatu oli suoraan sanottuna niin paskaa, että tota, ei, ei lähetty siihen. Eli tämä mm. tää pieni tehdas, jonka nyt ollaan melkein alusta asti tehty, niin tekee todella hyvää, hyvää, jälkeä ja laatua, niin heidän kanssa ollaan tehty yhteistyötä. Työtä. Ja nythän on semmoinen ongelma kuin on se koronavirus. Mm. Eli me ollaan koko viime talvi Suunniteltu uutta mallistoa ja meillä on aa, justiin ollaan rakennettu se että joka kuukausi ku, kuukautena tulee tietyt tuotteet tippuu tippuu niin kuin myyntiin ja niin, niin nyt ollaan jo ainakin kuukausi myöhässä siitä aikataulusta eli meillä on semmoinen niin kuin mä sanoin sulle tossa, että semmoinen 30-50 tuotetta on tulos nyt on tulos isoin tilaus mitä ikinä ikinä niin kuin tänne elikkä. Niin. Tähän tuloa nyt, mitä näkyy vaatteita, niin kaksi-kolme kertaa tuloa vielä enemmän. Se tuloa tämäkin puoli täyteen. Ja. <laughs> että, tuota, niin, niin. Mutta joo, sieltä Kiinasta. Mutta toivotaan nyt, että se koronavirus siellä tehdastyöntekijöiden kanssa juteltiin viime viikolla. Ne oli päässyt jo, siis nämä toimistotyöntekijät oli päässyt töihin. Lila, onko ne työntekijät jo päässyt? työntekijätkin on nyt päässyt. Niin tota, kyllä me pian nyt varmaan saadaan, saadaan sieltä tuotteita, mutta toi koronavirushomma vaikuttaa hmm. nyt sitten negatiivisesti myös tähän meidän hommaan. Varmasti vaikuttaa. Faktahan se oikeasti on, niin kuin sanoit, että Kiinastahan nykyään tulee aivan kaikki ja kyllä sieltä laatua löytää kuva vitsi kyllä etsiä. Että... Se on, ja siis meillä tuli suomalaiset pipot Suomesta otettiin pipot, mutta se on oikeasti niin, ei se myynyt sen paremmin, kuin olisi mm. sitten olisi myynyt tuota meidän Kiinan pipot. Että tuota, mm. Se on niin pieni prosentti, joka, että jetään on suomalaista, Joo, jolle ei. se merkitsee. Koska lähtökohtaisesti ihmiset, te otta semmosia, jos te katsotte, että toi on hieno tuote tai toi, niin teille on läppupeleissä ihan sama, mistä se on. Mm. Mutta se on fakta. Pakistanin Pakistanin tehtaat meitä on paljon, äh, laittaa meille viestiä koko ajan Pakistanin suunnalta, niin tuo Lila avovaimo, niin se, sinne se ei anna, sieltä se ei ole antanut ottaa edes malleja, Lila mm. kokee, että siellä on lapsityövoimaa jne, ja se ei halua lähteä sinne, sinne asioomaan. Tuota, mm. Mutta joo, Kiinasta tulee. Mutta. Ja itse asiassa Lila olisi nyt lähtenyt sinne tehtaalle tässä keväällä okay. meidän loppuvuoden mallistoa rakentamaan, mutta niin, koronavirus. Ja, ei Joo, sinne, eikä sinne pääse nyt. Meidän maahantuoja oli täällä ja juuri silloin, kun tuli tietoa, että nyt Kiinassa siitä tuli ensimmäiset niin kuin ilmoitukset, okay. niin eihän se mennyt päästä sinne maahan takaisin millään. Se meni tota Venäjälle. Sitten Venäjältä se meni Japaniin, ja Japanista laivalla Kiinaan. Vaikeimman kautta. Joo. Joo. No, tällainen nippelitieto mua kiinnostaa. Kauanko kestää Kiinasta toimittaa tuotteet Suomeen? Lila, kauanko kestää? Kauanko kestää Kiinasta tänne? lentorahdilla viikko. Mutta siis joo, riippuu toimintustavasta. Tota, esim. pakkauspussit, kaikki mihinkä laitetaan nyt, niin paljonko niitä otettiin? <coughs> 20 000 pakkauspussia otettiin uhuh. sieltä. Koska, niin ja saatiin omilla lokoilla ja kaikilla, niin ne tulee junarahdilla, koska ei meillä ei ole kiirettä niiden kanssa. Mutta se riippuu aina tuotteesta, että minkälainen määrä, että tuleeko se laivalla, junalla vai lentokoneella. Niin, niin, Totta kai. Mutta siellä on se meidän suomalainen maahantuoja, joka säästää meille rahaa ton suhteen, koska esim. Släpäreitä suunniteltiin kesä, niin täksi kesäksi, niin se oli jo viime talvena, että no, koska mä sanoin hänelle, että tota me halutaan släpärit, niin se sanoi, että hän ei vielä voi mennä sinne tehtaalle, että hän sitten kun kesätuotteiden teko loppuu niillä se kausi, niin hän menee, koska hän saa halavalla ne silloin. Aivan. Niin, niin. Hän tietää, mitä tekee. Joo, se on 15 vuotta siellä ollut. Ja jos joku meinaa, mä en anna teille, jos siellä on kilpailijoita, niin Kontakti. se on kullan arvoinen mies, kyllä sitä on etti. Monta state on siis same goalilla, jos mietitään ihan tätä verkkokauppabisnestä, ettei mennä valmennuksen puolelle, niin ihan täyspäiväisesti töissä tällä hetkellä. Ei ole kun lilaan täyspäiväisesti ja sitten työharjoittelija Onni. Okay. <laughs> Onni lähtee armeijaan välissä ja sitten, tuota, sitten, Onnilla on työpaikka täällä. Mm. täällä että tuota. Plus mm. sitten Sisko tekee yrittäjänä omalla toiminimellään niin tuolle vaatepuolelle hommaa. Eli meillä on semmoinen afliate-tiimi, niin tuota, siihen on myös tietyt tavoitteet, minkä koko sen Tiimin mä haluan rakentaa ja sisko hoitaa sitä puolta. Plus se hoitaa Seimkoalin Instagramia ja siellä vastaamista ja kiertää suunnittelu on messuja ja mihin ollaan esillä tänä vuonna. Ja hänellä on omat, Kaikilla meillä on omat tehtävänsä, että juuri kuukauden alus, aina kuukauden alus ja kuuka, niin pidetään palaveri ja katsotaan, katsotaan niin kuin kuun tavoitteet ja miten lähdetään etenemään. Ja niin niin. Mutta lila on tällä hetkellä täyspäiväisenä ja sitten mm. sisko tekee. Toivotaan, että siskokin nyt, niin, kuin, niin. Se, on, se on aina paras mulle, jos yrittäjä laskuttaa niin kuin näin. Tota, Totta mutta, tota. mutta siis sillä lailla, niin kuin Sussu tekee vielä vähän niin kuin sivutyönä sitä, mutta sanotaanko, että tämän kesällä vuoden loppuun mennessä niin on tavoitteena, että siitä tästä tulee sen päätyä sitten perheyritys. Niin se on jännä, jännä että sit läheltäkin niin kun sisko, että tota, niin, sieltä löytyi piileviä kykyjä. Eli siis kun se oli soveltuva tuohon tehtävään, mihin mä tarttin, niin nuo läheltäkin löytyi, löyty siihen henkilö. Se on varmasti helppo luottaa, kun koko elämän Joo, joo. <laughs> Mites teillä nyt on tulevaisuuden suunnitelmat? Oletko sä kirjoittanut Kuinka pitkän listan unelmia paperille ylös omalla käsialalla, että mitä pitäisi same goalin suhteen saavuttaa ja minkälaisessa aikaikkunassa ja mitä, mitä tulevaisuudessa teillä on edessä, no, mitä koko... uskallat paljastaa? Niin. <laughs> niin, on muutamia juttuja, mitä ei pysty paljastaakaan vielä, mutta tota... niin. kyllähän se siis, intohimostahan täältä tehdään, mutta kyllähän se liikevaihto on jonkunlainen mittari ja mittari ja myös motivaattori siellä, että vuonna se oli se 107 tonnia ja sitten tokana vuonna 170 ja nyt se oli 370. Se on vielä vähän auki se tämän kolmannen, koska mä kymmenes päivä saan sen tilikauden päätöksen ja näen sen niin se on kirjanpitäjällä työn alla nyt. Mutta joo, jos nyt menää yli puolen miljoonan sitten tänä vuonna. Että vaatepuolella Koko viime vuosi valmisteltiin justi vaatepuolen kasvun suhteen asioita. Elikkä siellä on nyt uusimpana myös tuo yhteistyökumppaneiden haku, joka mm. vaikuttaa totta kai myös tuohon semkoalin leviämiseen. Muistakaa se, että yhteistyökumppanit on todella tärkeitä. Riippuu nyt toki yrityksestä, mutta tota lähtökohtaisesti monella yrittäjällä niin niin, niin nykypäivänä niin yhteistyökumppaneiden apu kyllä se on se on kullan arvoista. Mm. Niin, niin. Mutta joo. Vaatepuolta nyt yritetään, siellä on tietyt tavoitteet ja nyt mentiin sitten myös sinne Eurooppaan. Sinnekin on laitettu kuukausitavoite myynnillisesti. Juuri sanon siitä Lilalle, että mä haluan sinne tietyn tavoitteen myynnillisesti, että sitten mä pystyn ruveta kasvattamaan ja mä koen, että silloin kun mä näen, että jahas siellä tuli näin, ja niin mä menen semmoiseen tiettyyn työmuudiin ja mä rupian nettimään sitä asiakaskuntaa, että tekemään niitä oikeita asio asioita, mikä kasvattaa sitä hommaa siellä ulkomailla, että tota, mm. niin, niin. Mutta joo, siellä, niin. Sitten valamennuspuolella, siellä tulee uusia valamennuksia kanssa sitten niin, myös tuo valmisohjelmapuoli on tänä vuonna työn alla ja tavoitteena tehdä todella niin kuin kattava valmisohjelmien puoli. Pystytkö kertomaan tuosta liikevaihdosta sellaista tietoa, mä kiinnostaa, että kuinka paljon tulee vaatteista ja kuinka paljon valmennuksista tällä hetkellä, kun sulle valmennuksiakin kuitenkin on tosi paljon. Tota, nyt se on itse asiassa mennyt aika 50-50. Ja mulla ei ihan tarkkaa lukua nyt ole, koska se tilikausi, niin kuin sanoin, se on nyt kymmenes päivä vasta valmistuu. Mm. Eli kymmenes kolmatta. Joo, niin niin. Sitten, Mutta siis käsittääkseni se alkaa olemaan aika 50-50. Lähtökohtaisesti vielä viime vuosia sitä edellinen, niin valmennus on ollut ihan niin kuin suurimmassa roolissa siinä. Siinä, mutta tota. Kyllä, mä vähän näen niin, että jos mun visiot menee edes sinne päin, mitä mä oon ajatellut, niin tuo vaatebisnes pian jyrää niin ylivoimaiseksi ykköseksi. Mutta toki valamennuksessa on se kulurakenne parempi. Hmm. Koska siis onhan mulla nyt siellä kuluja tietty valmennusjärjestelmät ja markkinoinnit ja valmentajien palakat jäänee. Mutta kyllähän vaatepuolessa kuitenkin on. Paljon kiinni niin kuin noissa tuotteissa sillä Totta lailla. Kai. Että... Niin, niin. Varasto maksaa. Joo, kyllä se. Niin kuin mä sanoin, 50 kertaa se on nyt isompi. Itse asiassa 55 kertaa isompi kuin tota viime vuonna. Ja kohta vielä kertaan tuo vähän lisää. No joo, kyllä se menee. Se menee. Mutta siis joo, sehän niin kuin siitä kun puhuttiin tossa, että monet nuoret kyselee multa ja mä oon sanonut, että tota, kokeilkaa ensin ja sijoittakaa aina ne mitä myyttä, niin siihen, että kasvatatta sitä toimintaa, niin, niin, niin. samalla lailla, lailla, me ollaan nyt tota, kasvatettu tota varastoa, että ennen, ennen meillä oli semmoinen tilanne, kun me lähdettiin tähän omaan mallistoon, että meillä tuli tuote, niin se myytiin ennakkomyynnissä jo, eli meillä lähti, ne, jotka oli tilannut uutiskirjeen, niin niille lähti tieto, että teillä on nyt tämä päivä aikaa ostaa ennakkoon, niin ne myytiin sold out heti. Mm. Eli se oli sillä lailla toisaalta hyvä, hieno, että aina kaikki meni, mutta sitten taas huono, että kun siellä olisi ollut enemmänkin sitä porukkaa, niin kuin potentiaalisia ostajia, niin ei pystytty niin kuin vastata siihen kysyntään, mutta nyt, nyt ollaan saatu varasto sille tasolle, että pystytään vastata kysyntään. Tai ikä, itse nyt alkaa olemaan taas koot loppu noista suositummista tuotteista ja se korona, me tarvitaan, jos kuulette, niin me tarvitsemme ne tuotteet. Erittäin hyvä tilanne, kuulostaa todella hienolta kokonaisuutena, kun miettii, että tässä ei oikeasti ole Muutama hassu vuosi mennyt, vaikka sanot, että työltä tuntuu vielä, niin se pitää tuntuakin, mutta aivan mahtavaa, että molemmat, molemmat puolet rullaa noin vahvasti. Ja vielä siihen helmikuun myyntiin, josta me puhuttiin no. työntekijöiden kanssa, että se on, no se helmikuun on huono, josta me tehtiin kuitenkin hyvä, niin mm. mä sanoin, ja sitten kun niin minä, kun työntekijät odottaa niitä uusia tuotteita, koska sehän on fakta, että nyt kun meillä tulee uutta tuotetta, niin vanhakki alkaa myymään. Mutta mä sanon, että unohtakaa toi ajatusmalli. Meillä ei ole tulos mitään. Siis on meille tulos, mutta mä sanon niille, että unohtakaa, että ei meillä ole tulos mitään. Että tuossa nyt on 50 tonnilla nuota vaatteita, että myykää ne pois. Mm. Tai sen pointin. Kyllä. Että jos nyt mä sanoisin vaikka työntekijöille, että tämä oli tässä, mitään ei tule, Tuossa on noin myykää ne, muuttakaa mulle rahaksi. Mm. Niin, niin sehän se ajatusmalli pitää olla, että mun mielestä sillä tavalla me pärjätään siinä bisneksessä. Toki vaatebisneksessä pitää koko ajan uudistua ja pitää tulla sitä uutta vaatetta, mutta se, se juuri, että ei meidän saa tuudittautua siihen, että odotellaan nyt, että sieltä tulee ne uudet ja sitten lähtee enää vanhatkin myymään. Mm. Vaan ei, kun myykää nuo vanhat. Niin, varasto pitää saada niin, tyhjäksi. juu. Että tota... Ja nyt, niin kuin mä sanoin, kun meillä ei ole tullut uusia tuotteita nyt hetki, että tammikuus me onnistuttiin ja helmikuuskin me onnistuttiin ja onnistutaan muuten tässäkin kuukaudessa, koska mä luulen, että me ei saada niitä uusia tuotteita täskään kuukaudessa ja mä haluan päästä sinne tavoitteeseen. Koska mm -hmm. sitten se mun vuositavoite kusoja, jos me en pääse tässä kuukaudessa siihen tavoitteeseen. Me ollaan puhuttu paljon tavoitteista. Mua kiinnostaa tämä, että et sä niin kuin aina vuoden alussa koko vuodelle sen suunnitelman, vai kuinka paljon sulla se suunnitelma elää, kun sä puhut nyt, että päästään tavoitteeseen koko vuoden osalta, että tässä kuussa pitää päästä siihen tavoitteeseen. ilmeisesti sä teet sen jo aika hyvissä ajoin. Joo, joka vuosi. Itse asiassa vuotena aina niin mä käyn, että sen vuoden läpi, monesti Instagramiinkin teen semmoisen julkaisuun. Ja... Vähän enemmän niin kuin varten ja käyn niitä läpi, että saavutinko mä niitä tavoitteita. Ja Taas sitten käyn läpi, että mitä on asettanut seuraavalle vuodelle. Mutta mä tota, oon ottanut nyt tuon Toni Katajalta semmoisen psyykkisen puolen valamennuksia. Mä itse paljon on valamennettaville tavoitteiden asettelusta, JNE, mutta tota, se on vähän kliseen sen, kliseinen juttu, mutta kyllähän se matka on kaikista tärkein. Mm. Koska tässä niin kuin. No, Toni sanoi, että kunnianhimoisille ihmisille toi, se on just noin. Eli kun mä selitin sitä, että mulla on ollut vaikka valmennukseen, että mä haluan 500. No, mulla oli yhdessä vaiheessa 500, mä haluan vala niin kuin tiettyyn valmennusjaksoon. Ja mä ajattelin, että vitsi, aukeaa ja kaikki, jos mä saan sen. No, mä sain sen ja rutkasti ylittekin, mutta se ei tuntunut miltään. Se oli vaan, että no, seuraavaan tuhat. Mm. Tiedätkö, toi on se ongelma, kun niistä pitäisi na pystyä nauttimaan niistä, Tiedätkö tavoitteista, mit, mitkä me saavutat, niin Tonin kanssa me ollaan vielä syve, syvemmin käyty sitä, että me ollaan asetettu viikkotasolla tavoitteita, kuukausitasolla ja sitten on ne vuositavoitteet. Monelle ihmiselle voi olla ressaavaakin tommonen, mutta siis mä koen, että tällä tavalla mä pystyn saan itsestäni irti ja mä pystyn mennä niin asioissa eteenpäin. Plus nyt kun mulla on viikkoja, ja tasollakin niitä väliaikatavoitteita, niin mä saan niitä onnistumisen tunteita, että hei Matias, tähän menee ihan hienosti. Että se on vaan niin kuin, no, mulla on niin työelämään, niin tuohon niin, ihmissuhteisiin, parisuhteisiin, sinne puolelle omat tavoitteeni ja tota, sitten niin, niin urheiluun. Mm. Urheilupuolelta me voidaan esim antaa esimerkkinä mun viikkotavoite on se, että tota, vuositavoite on se, että nyt tulevana syksynä mä menen kehorakennuksen SM-kisoihin ja mä oon elämäni parhaimmassa kunnossa, joka tarkoittaa sitä, että mun selkä, johon mä tarvitsen eniten kehitystä, se on kehittynyt. No niin, monestihan mä asetetaan, laitetaan se tavoite vaan noin, että no, en et syksynä mulla on se selkä. Hmm. Mutta nyt mulla onkin viikkotasolla se tavoite semmonen, että mulla on tällä hetkellä kaksi selkäreeniä. Niin kun mä ennen sitä selkäreeniä mä käyn läpi, että nyt on se hetki, kun mä pystyn vaikuttaa siihen asiaan, että se on syksynä hyvä se selkä. Ja kun mä oon tehnyt sen reenin, mä käyn mielessäni, että hei, oliko tämä hyvä reeni ja annonko mä kaikkeni siihen. Aina kun mä pystyn vastata kyllä, niin mähän saan siitä hyvän olon tunteen, että Matias sä teit kaiken nyt sen eteen. Sitten tulee kuukausitavoite. Motan selästäni on ottanut kuvan ja neljän viikon päästä mä otan toisen kuvan. Mä laitan ne vierekkäin. Onko tullut kehitystä? On tullut. No tähän homma on mennyt ihan hienosti. Mutta sitten kun tuleekin se vaihe, että mä otan taas sen kuukausitavoitteen kuvan ja katsonkin, että eihän tässä ole tapahtunut mitään, niin silloin mä pystyn vielä äh, niin kuin muuttaa sen sitä niin kuin tekemistä sillä tasolla, että niin kun, muuttaa vaikka treenityyliä ja tehdä tiettyjä toimenpiteitä sen suhteen, eli mä pystyn reagoida siihen asiaan, ja että se kehitys menisi siellä selän lihasmassan osalta eteenpäin, koska sehän on kaikista niin kun, paskinta, että jos, sä, jos mulla olisi ollut vaan se vuositavoite, ja nyt mä kävisin siellä lavalla ja todettaisiin, että eihän se selkä on mihinkään kasvanut. Mm -hmm. Sehän vaikka kuitenkin sä olisit ajatustasolla niin kuin toivonut ja ajatellut, että sä oot niin kuin antanut kaikkes, mutta sitten sä siellä vuoden päästä tajuat, että no ei tässä nyt ole tullut mitään. Että tota, tällä lailla, kun mulla on viikko- ja kuukausitasolla, mä pystyn niin kuin siinä matkan varrella tarkkailla sitä tilannetta, että se homma menee eteenpäin. Mutta joo, on tehnyt näitä niin bisneksen kuin kaikkien osalta ja Toni laittaa mulle, Katajan Toni, joka tekee näitä psyykkisen puolen valmennuksia, vaikka ne itsellä on aika hanskas, niin se laittaa mulle semmoisia ikäviä kotitehtäviä, jossa oikeasti pitää miettiä. Esimerkiksi siellä oli hassu tai hyvä kotitehtävä, semmonen, että piirrettiin jana keskelle rasti ja vasemmalle puolelle laitettiin niin negatiivisia kuin positiivisia asioita, mitkä on niin kuin tehnyt musta tämän henkilön, mikä mä oon tänä päivänä. Siellä on, esim. siellä on se painihomma, kun mä aloitin kuusivuotiaana painimaan. Mä koen, että se on niin kuin muokannut mua tällaiseksi henkilöksi kuin mä oon. Siellä on, mä oon tavannut Lilan. Meillä on aika pitkä, mä täytän, mä oon 29 nyt ja tota, niin, Meillä tulee 15 vuotta tänä vuonna, ollaan oltu yhdessä, tota, kai sillä Lilallakin on oma roolinsa ollut tossa. Tossa, niin, Hän on siellä. Mutta sitten vaikein homma on se, kun piti laittaa sinne oikealle puolelle janalle, niin kuin mitä tulevaisuudessa. Mm. Koska mä, mä kyllä näen, mitä mä haluan aina tänä vuonna. Mutta kun mä oon vähän tämmönen kanssa tämmönen elän hetkessä, ja se vuosi on aika se maksimi, mihinkä, miten kauas mä näen, niin tota, se on ollut vieläkin niin kuin ajatuksissa, että mitä tulevaisuus kyllä mulla siellä tiettyä on, mutta se on vaikea laittaa paperille, että mä haluan tämmöstä ja tämmöstä ja tämmöstä. Niin. Joelin kanssa itse asiassa puhuttiinkin tuossa pari viikkoa sitten takaperin, että miten hän itseään palkitsee, kun saavutuksia saavuttaa. Muun muassa autot lähellä sydäntä, mutta miten sä palkitset itseäsi, kun saavutukset, tavoitteet täyttyvät? Joelihan on aika läheinen ystävä ja hänen kanssa juuri oltiin taas viros vähän virkistäytymässä. Ja tota, ne on hyviä reissuja aina, kun molemmat ollaan aika samanlaisessa tilanteessa ja elämäntilanteessa. Niin, niin. Niin. Sen kanssa on hyvät keskustelut aina Joelin kanssa. Ja, tota, Itse asiassa Joelille ostin yllätyksenä semmoisen psyykkisen puolen valamennuksen. Tai en mä tiedä nyt yllätys, oliko se. Silloin kun oltiin siellä virossa ja mä varmaan vähän kännipäissään sanon, että <laughs> sä tota, että mä ostan sulle semmoisen ja sä käyt sitten sen. Niin. Joo. mutta tota, mulla on vähän sama, että kyllä sitä tulee itsekin aina osteltua kaikkia sitten, että tota. sinänsä niin kun, niin, onhan raha nyt ihan kiva. Ja sillä lailla, että kaupassa ei tarvitse enää tuijottaa, mitä, mitä ostaa ja näin paljon kun töitä tekee, niin se on ihan mukava, että sillä lailla sitä tuleekin sitä palkkaa. Mutta mä, niin, kuitenkin mä sijoitan kaiken ton firmaan, firmaan, että mä nostan aika minimi minimipalkkaa, mutta jos mä jotakin nyt sitten tarvitsen, niin kyllä mä sitten, sitten nostan vähän isompaa palkkaakin. Ja, mm -hmm. tota. niin. Varmaan nyt edellinen on vaihdon auton, mun e-mersun vaihdon. Tota. Kyllähän se on vaikka tuosta tien toiselta puolelta ajan tähän, niin kyllä se on aamulla ihan mukava, että tämän takia mä teen töitä. Ja... Odota! Ja sitten tota, tuolla työharjoittelija Onni huutaa jotakin. Niin tota, tämän vuoden, viime vuoden tavoite oli, että mä haluan, mulla on kauan semmonen 15 tonnin Rolexi ollut, että, että tommosen mä sitten, jos firma on tässä pisteessä, niin mä hommaan sen kellon. Ja se oli näin lähellä, että me oltaas taas päästykin siihen pisteeseen. <tuh> niin, niin. Mutta sitten kirjanpitäjä, niin kuin mä sulle vähän... Mm. Mä en sitä voi avata sen enempää, mä joskus omilla videoillani käyn vielä sen läpi, mutta kirjanpitäjältä tuli melkoinen yllätys. Yllätys siis, josta mä kyllä selviän, mutta kirjanpitäjä meni vaihtoon, koska mä en olisi tarvinnut sitä yllätystä. Se negatiivinen. <tos> niin. <tos> niin, että tota. sen takia niin kun jätetään nyt se Rolexi, Rolexi vielä ostamatta. Mutta olisi ollut kiva, se olisi taas muistuttanut siitä vuodesta, että mä tein sen. Tein sen mutta tota. siis vuosi, vuosi, meni tosi hyvin niin kun firman osalta, mutta kuitenkin pitää ne realiteetit olla, että mä pärjään ilman sitä Rolexiakin. Ja mä laitan ne rahat tuohon firmaan kiinni mieluummin, mieluummin ja tota, meillä on isoja juttuja tulos tänä vuonna, niin, niin, niin Antaa Rolexin jäädä, mutta se on seuraavana hankilat, hankintalistalla kyllä sitten, sitten, millä mä hemmottelen ittiäni. Mä en sinänsä ole ikinä ollut materiaalin perään sillä lailla, että tota, niin, niin. mutta noin, on ehkä itselle semmosia palakintoja, kun paljon tekee töitä. Mikähän vastaus Joelilla oli varmaan aika samallaan. Se ja auton, auton rassaaminen varmaan silleen, tiivistettynä. Joo. <lain> se on sitä lamportsiin. Niin, juuri sitä. Oli penkkejä silloin vaihtamassa. Joo. Vai vastaava. Joo. Mutta Rolex sitten tänä vuonna, ehkä. No joo, mä olikohan se, ei nyt pikkujoulus, vaan sitä edellisestä. Mä kuuntelin, kuunneltiin pikkujoulus tota kruunu digittää ranteessa. Niin tota. Mä sanoin, että ens, ens mulla on pojat Rolexi. Mutta ei ollut. Noi, mutta, että. Tuota, mutta jos seuraavissa. <laughs> Kyllä, seuraavissa on. <laughs> mutta sehän on hyvä sijoitus, näin niin yrittäjä mielestä. Niissä ei hinta edes tippu. Ei arvo laske pitää ei. vaan kauniisti sen. Juu. Ei tarvitse salilla käyttää no. sitä. Mutta. <laughs> Kyllä. Mahtavaa. Eli, eli tuollaisia pikkumaterialistisia palkintoja, jotka joka päivä kuitenkin muistuttaa, muistuttaa niistä asioista, mitä on saanut aikaa. Plus sitten mulla on ollut tiettyjä tavoitteita, myös ne on palakintoja, eli ennen te... no vieläkin kyllähän yrittäjänä nyt tehdään aina seitsemän päivää viikossa töitä, mutta siihen on pyrkinyt, että mä en ota viikonlopuille töitä, jos ei ole pakko. Plus mä oon pyrkinyt myös siihen nykyään, että mä saisin muutaman loman pitää vuodessa, vaikka lähtiä ulkomailla ulkomailla käymään, että tota, se on nyt aika hyvin toteutunut, että noi viikonloput, aina nyt jotakin on, varsinkin kun tiedät, kun somessa säkin vaikutat, niin sieltä pitäisi vielä pystyä olemaan pois. Se on kuitenkin niin sidottuna tuohon mun työhön, että tota, aina siellä on joltakin asiakkaalta jotakin kysymystä, mutta tota, mm. niitä tulee vähän viikonloppuna käytyä mutta läpitte, mutta siis lähtökohtaisesti muuten yritän, ja on siihen päässytkin, kun mä päätin vaan, että tota, mä pidän viikonloput vapaana ja sitten muutaman loman vuote. Hmm. Ei saa olla liian ahane, ahaneilla on paskanen loppu. <laughs> Tästä me voidaan hypätä suoraan näihin viiteen kysymykseen, todella hyvä, hyvä päätös. Mikä on Matias sun lempikirjaa minkä takia? Lempikirja, niin mä oon aika vähän lukenut kirjoja. Itse kolme kirjaa mä oon lukenut elämässäni. Ja tota, Tsiikin elämänkerta, onkohan se elämänkerta, varmaan. Mm. Se, on, se oli todella hyvä. Ja muutenkin, niin kun, mä tiedän, ihmiset on puolesta ja vastaan, Tsiikki on vähän semmoinen henkilönä ja brändinä, mutta tota, se, sitä kirjaa lukiessaan, niin siellä oli paljon jo semmoisia juttuja, josta tajus, että itsekin niin toimii näin ja tekee. Ja kaikkihan me tiedetään, että miten, miten hieno uran siikki teki. Niin, niin, se oli tosi hyvä, se kirja. Mm. Lempi lifehack. <laughs> se on ehdottomasti toi avovaimo. <laughs> Sitä ei varmaan sen enempää tarvitse perustella. <laughs> Joo, ei tarvitse, <laughs> mutta sanotaanko näin, että vaikka yrittäjänä mä on aika kova tekemään töitä, niin ja sitten toi salipuoli, niin enemmän vielä pitäisi petrata tuohon kotopuoleen, että tota, kyllä se on avonvaimo harteilla kaikki siivoamiset ja kaikki. Että tota. Koirien käyttäminen Kyllä mä koira käytän, si <coughs> no niin. si se on niin kuin, se koirien käyttäminen on, mutta siis kaikki muut kotityöt, niin niihin mä vähän ehkä pitäisi, sekin on vähän tavoitellista tällä, että vähän enemmän olisi siellä kotonakin läsnä niin sanotusti. Hmm. Mm. Entäs suurin oppimiskokemus elämässä? Niinhän sitä sanotaan, että virheistä oppii. Niin, niin. Yrityspuolella tässä kolmen vuoden aikana siellä on kolme semmoista asiaa tapahtunut. eri Erinäisten ihmisten tai yritysten kautta, sen enempää, enempää niitä viitti avata. Ehkä jossain vaiheessa voisin avata, mutta niin, niin. ihan käsittämättömiä juttuja. Mutta kyllähän niistä on oppinut. Niin se hävitty paljon rahaakin, mutta siis mä koen, että se on ollut rahan arvoa arvoista, että mä oon oppinut, että enää mua ei kuseta kukaan tuolla lailla. Se on hyvä, että opit on tullut näin äkkiä kuitenkin. On joo, ja ne kaikki kolme ne on aika erilaisia niin kuin oppeja vielä, mutta tota, kyllä mäkin sitten joskus mun omassa elämänkerrassani <tos> <tos> avaan niitä. <coughs> Mahtavaa. Ja minkä vinkin antaisit tai neuvon 18-vuotiaalle itsellesi nyt? Niin. Ehkä älä rupia seurustelemaan niin nopeeta vaan. Anna mennä kaasupohja sinne <tos> <tos> parikymppiseksi nyt ainakin ja sitten voisit ruveta miettimään. <coughs> Ethän se lila kuullut. <coughs> Ei mitään. <coughs> Siihenkö jätetään hypätäkseen? No joo, pohjaa. ehkä se on se seurusteleminen säästänyt mut monelta pahalta. Mm. Mm. Kyllä se varmasti, joille sanoi, sanoin samaa, että yksi iso osa-alue säästää paljon aikaa ja antaa paljon sit lopulta, kun ei tarvitse tuolla baarissa hyppiä ja etsiä sitä oikeaa. Että niin. siihen, siihen menee yllättävän paljon aikaa. Mutta nykyään, kun meillä molemmilla on toi some, niin... <lacht> <lacht> Okei, okay, jätetään siinä. Ja viimeinen kysymys. Minkä unelmaa aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? Niin. Onko tämä vähän hölmöä sanoa, jos mä sanon, että mä elän tällä hetkellä unelmaani jo. Että tota... Ei todellakaan. Mutta, vaikka mä elän tällä hetkellä unelmaani ja oon sellaisessa tilanteessa, missä oikeasti on todella hienoa olla ja on onnekas, niin kasvatetaan vähän niitä jokaista osa-aluetta vielä. Ei ihminenhän on niin tyhymä, että ei se, halua haluaa aina enemmän. Esim... <coughs> niin. aika avoimesti on puhunut noista, aina puhunut noista rahasiostakin ja miten firmalla ei mennyt. Ja en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu. Sehän nyt kiinnostaa ihmisiä, mutta tota... niin, niin. kyllähän Suomessa vähän tuosta rahastakin puhuminen on semmoinen, että Harva siitä uskaltaa puhua, mutta siis paljon ollaan sitä muiden yrittäjien kanssa käyty läpi, että missä vaiheessa se riittää. Siis ei me nyt rahasta puhuta, vaan tiedätkö, että pitäisikö vaan antaa nyt olla se firman kasvu siinä. Että mm. Koska itse asiassa mulla on nyt firma jo siinä tilanteessa, että mä voisin tässä jo olla ja mä elättäisin tällä ihan itteni. Ja niin, niin. Mutta miksi pitää tehdä vielä enemmän ja tuota, <coughs> ajaa ittiänsä vielä enemmän nurkkaan ja lisätä sitä stressiä jne. Mutta siinähän se jutun juoni on, koska siitähän justiin nauttii siitä haasteista ja niihin tavoitteita kohti niin kuin menemisestä. Että tota. hmm. Mutta kyllähän mulla on omat ajatukseni niin kuin myös sen osalta, että jossain vaiheessa, varsinkin kun kolme vuotta vasta yrittänyt ollut yrittäjänä, niin vaateala, niin en kolmes vuodessa tästä vielä voi saada ennäs vakaata, eli niin kauan pitää grindata, että tota siitä tulee semmonen vakaa siitä firmasta. Tuleeko siitä ikinä, en tiedä, mutta siis tiedätkö tai joko mm. että se on varmasti niin kuin vakaalla pohjalla. Mm, Kyllä mä ajattelman. nyt koen, että se aika hyvällä, vakaalla pohjalla on nykkin, mutta niin, niin, vielä ei kyllä tunnu siltä, että uskaltaa lopettaa kaiken markkinoimisen vaan antaa olla. Tai sillä lailla, että niin, kyllä vielä pitää mennä kaasupohjassa. Hmm. Tässä tullaan taas siihen, että muistaa vaan levätä ja nauttia saavutuksista ja muistaa juhlistaa niitä, mistä puhuttiin. Niin. Kyllä. Yritetään. Hyvin on mennyt ja toivottavasti menee hyvin myös jatkossa. Mistä sut Matias voi löytää, jos haluaa Ottaa seurantaa laittaa viestiä. Youtube, Matias Niemi, sinne tulee videota. Mutta siis Snapchat on varmaan semmoinen mainosvapain alue. Eli mm -hmm. tota, sen mä oon yrittänyt pitää sen sisällön. Niin, ihan siellä on tota materiaalia päivän varrelta. Ja sitten Instagrami, Matias alaviva niemi Snappi oli matias.niemi. Mutta joo, Instagram, Snapchat, ne on, ne on kanavat, mistä varmasti sitten saavuttaa, saamut kiinni, jos tota, jotakin kysyttävää on. Itse Snapista ei saa, kun mä estin kommentoinnin niin sieltä. Niin, niin. Siihenkin on syy. Mä voin kertoa sen lyhyesti. No Mä haluan, tota, Snappihän on vähän sovelluksena semmonen, että tota, sinne porukka voi heittää mitä kommenttia vaan näin. Ja niin, niin sitten se on mullakin myös sovelluksena semmoinen, että voin että mä kaupan kassalla jonota ja mä availen niitä viestiä. Sitten siellä onkin joltakin nuorelta joku kysymys vaikka treeniin liittyen. Ja mä siinä kaupan kassalla, kun mä oon niin nopeeta vastaan sille vähän töykeästi, tiedäkö jonkun ympäripyöreän vastauksen. vastauksia. Sitten se miettii se nuori poika siellä, että miksi Matias vastasi hänelle noin. Mm, <laughs> niin niin, mm. mä oon koke koke kokenut sen, että mä estin sen kommentoinnin, se on parempi, että. Sitten siellä Instagramin puolella tai sähköpostilla tai missä, niin, niin, niin ne viestit on semmoisia, mihin mä sitten vastaan mm. ajan kanssa. Ja tota, toi Snappi oli vähän vaan semmoinen, että niitä tuli niitä viestiä aina avaaltoja ja vähän vastattua sinne päin, niin se ei ole mullekaan hyvä. On mullakin huonoja päiviä joskus. Tai voi Totta olla, että tai. mä avaan sen huonossa tilanteessa ja no, unohdan vastata tai mm. niin. niin. No varmasti toi niin. sähköposti ja Instagram, ne on harkitumpia ne viestit Joo. sitten, että se ei ole niin nopeeta se kanssakäyminen niissä. Kyllä, ja monesti ihmiset Instagramiskin ne tota va, niin kysyy omana itsenään, eikä nimimerkin takaa. Nyt niin tota. mm. sekin vielä. Joo. Mm. Tähän me voidaan hyvin päättää. Ottakaa Matias seurantaa. Kiitos paljon haastattelusta ja äärettömän paljon, Onnea tähän vuoteen. Toivottavasti tuplataan <tos> <tos> nytkin, <tos> kuten <tos> muina vuosina. Siihen pyritään. Yritetään, että yritys menee eteenpäin. Hyvä. Kiitos vaan.